Mumma, meillä on sulle tärkeet asiaa. Etän sä lataa puhelinta nukkuessas? No lataan. Miten nyt? Kato, puhelimen akku saattaa ylikuumentaa ja aiheuttaa tulipalon. Oho! Lata hei mieluummin illalla ennen kuin meet nukkumaan. Tai hoida semmonen varavirtalähde. Tykkään fiilistellä kynttilöiden kanssa ja niiden tunnelmasta, mut pitää olla tarkkana, ettei ne jää vahtimatta. Vai mitä, Lunski? Kyllä, säkin tiedät. Ja varsinkin, jos on koiria tai pieniä lapsia, niin on tärkeää asetella kynttilät niin, ettei ne pääse kaatumaan. Kyllä on halpa henkivakuutus, kun kerran kuusi vaan muistaa testata. Tää on aika helppoa pitkälle urheilijalle, mutta mä luulen, että mammalle ja papalle ei. Joten jeesataan vähän heitä. Monet tulipalot saa alkunsa just tästä liedeltä. Täytyy meidänkin asentaa tää liesivahti. Huolehditaan jokaisen kotipallo turvalliseksi. Otathan säkin kopin.